Ja tuttiin! Hei vaan hei ja tervetuloa Rollercoaster 2 pelin pariin. Kyseessähän on klassikkopeli vuodelta Nakki ja Kepukka, jonka pelin ajatuksena on luoda huvipuistoja. Ja nämä on tehtävä pohjasi, jokaiselle puistolle on tehtävänsä, kuten esimerkiksi tälle ekalle, vähintään 250 vierasta oktoberi yhden vuoden jälkeen, ja reitingi, eli tyytyväisyysprosentti pitää olla yli 600. Eli pelin ajatus, luo huvipuisto, toteuta tehtävä, päästä läpi. Ja näitähän nyt riittää, näitä tehtäviä, vaikka kuinka paljon nämä on lukossa, koska mä en ole vielä pelannut tätä. No, näköjään kaksi juttua mä näköjään pelannut läpi tässä joskus aikaisemmin. Joka tapauksessa sen enempää silittämättä, lähdetään tekemään puistoa. Joo. Tää oli vaan puhtaasti hiiripeli muistaakseni, joo. Tässä on ollut näin. Mites mä saan ton tämän auki. Tässä on velat. Mä haluun velkaa. Mä haluun tämän. Aha, ai tää on ilmaispuisto. Selvä. Mä voi asettaa hintaa tälle asia kunnossa. Oho. Mites se hyppäsi tuolle? Ai niin jo. Mä edelleen painan noita. Painan noita nappuloita. Taas tosta, tässä ei näköjään peliääniä ole juuri nyt ollenkaan, niin nostetaan niitä hieman. Tutkimusjutut me halutaan vaan. Halutaan kaupat ja rollercoasterit. Ja varmalla funningilla. Jes. Sitten ruvetaan rakentaa puistoa. Elikkäs tuolta. Lähdetään vaikka tosta. Aha. Miksi sitä voinut valita? Näin. Ihan vaan junasta. Junahommista liikenteeseen. Eiköhän tuo riitä. Yritetään saada mahdollisimman korkealle menevän. Mä ajattelin, että mä pyöräyttäisin tämän koko puiston ympäri. Sitten mä muistin yhden jutun, että tässähän ei ole rahaa. Rahaahan ei ole loputtomiin, ei todellakaan. Joten tehdään vähän hillitympi. Maan nostoa kyllä, kiitos. Vedetään se tuonne maan alle menemään. Näin. Taas takaisinpäin hieman. Jatketaan maan alle menoa. Näin. Ja sitten tosta tasaiseksi. Jes. No nyt se menee mukavasti maan alla. Sitten laitetaan se nousee tuolta. Kahdeksan miljoonaa vielä rahaa. Tää on yllättävän kallista. Tämä rakentelu. Tiukka mutka. Toiseen suuntaan tiukka mutka. Vedetään tosta yli. Ja tuodaan tää roska alas. Eiköhän tossa on melkoinen riamu monellekin. Näin. Sitten entranse ja poistuminen. Kyllä, kiitos. Ja tämän hinta tulee olemaan 1,70, aika arvokasta. Joo, joo. Aha. Nyt tulikin sitten peliä nyt ihan pikkasen kovalla. Laitetaan taas pienemmälle niitä. Mulla räjähti korvat, meinaan myös, pahoittelen. Tuolta sitten jonotuslainia. Ja tosta ihan vaan normaalia asfalttia. Näin, nyt meillä on puistossa ensimmäinen lait. Mutta puistoa mä en aja vielä. Upsista.
vähän totuttelun tosiaan. Vähän totuttelua tosiaan, mutta ei se mitään. Mä haluan laittaa tän kiinni. Saaks mä? Noin. Jes. Seuraava huvipuistolaite olkoon vaikkapa rollercoasteri. Täällähän on näitä valmiita pohjia, vaikka kuinka hyrmykkä. Mutta en tiedä, haluuks mä laittaa tänne valmista. Mä oon ihan hirvittävän kokoisin. Mäpä haluun ihan huvikse tehdä oman tota noin rollercoasteri. Katsotaan, tuleekohan tästä mitä. Joskus kauan muinoin sitten tuli pelattua paljonkin tätä peliä ja onnistuin rakentaa kyllä ihan hienojakin tota noin huvipuistoja. Mutta siitä nyt tosissaan on vielä aikaa vaikka kuinka paljon. Otetaan tosta hirmu droppi heti alkuun. Sieltä saada vauhti. Sitten meidän tarvii nostaa. Luultavasti kyllä. Noin, sieltä tulee hirmupyörteet. Lähdetään nostaa sitä taas. Näin ikkää. Vähän pienempikin varmaan riittäisi tähän hommaan, että me saadaan tää tuotu ylös tuolta. Hetkinen. Eiku nyt se on maan pinnalla. Kyllä. Jees. Sitten uudestaan nousu. Sitten lasku. Näin. Vähän tasaisemmaksi tuli. Vähän mutkaa tonne taas. Multa loppuu muuten rahat ihan just. Kallista tämä huvipuiston rakentelu. Taas tosta näin ja sitten saadaanko me tänne. Kyllä, camera sectioni. Sisämyyntiä nimittäin. Tosta pieni nousu. Eli vähän jarrutusta. Sen mutkaa, paitsi että meiltä loppu rahat. Otetaan vähän lainaa tuolta. Näin ikkää. Sitten vedetään tosta yli tää homma. Näin. Ja lasketaan se. Näin. Pitkä suora tulee kyllä nytten, mutta se ei haittaa. Näin. Sitten end runse, eli sisään tulot vaikka tosta ja tuolta pois. Kyllä, kiitos. Sitten me halutaan testata, toimiiko tämä. Ihmekilinä. Näköjään ei olisi välttämättä tarvinnut edes tuota toista laittaa tuohon tuota noin abubiitti. Jes. Katsotaas noi statsit, ettei nää liian pelottavat. Mistä mennä näinkään? Puolta. No, kertokaa mulle nyt tietoja.
excitement rating, eli mielenkiinto oli on lovi. Paha olo on tota, eiku intensity siis päähajoamishommia. Ultra extreme ja nausea rating, eli paha olo rating, niin on erittäin korkea myös. Hieno. Eli tää oli ihan turha laitos. Voi voi. Pannaan se purkaa ja sitten kyllä. Voihan hatto. Tää osoittautuukin vaikeammaksi kuin mä ajattelin. Mä en osaa pelaa tätä enää. Ei se mitään. Krumis kiittää ja kuittaa. Kiitoksia tästä. Jatketaan tästä seuraavan kerran. Nyt kuitenkin se on moi moi.